Se voi olla näin. Huomenta. Että miten voi olla näin perkeleen pöhöttynyt. Siis apua. Joo, tästä kun heräis. Mikä olisi kyllä kova juttu. Taisi vähän tuo perjantain. Ja oliko se torstaina kun mentiin. Nyt menee päivät sekaisin. Voi hemmetti. Toissa iltana lähdettiin. Voi sanoa, että hyvin harvoin kun käydään juhlimassa, niin nyt on aika väsynyt olo. Kyllä naamakin näyttää siltä oikeasti. Mutta kyllä tää tästä iloksi muuttuu. Lauantai. Hyvää viikonloppua kaikille. Pidetään kiva päivä.